No niin, nyt ollaan tällä vuorelassa, niin tässä on tämä Ferrari 2. Ferrari 2 tämä Rami. Mutta tiedätkö mitä? No. Nyt lähti mopo käsistä. Voi perkele. Apua, nyt lähtee mopo. No niin. No aja. Ai, ai kaahet. No niin. Pulloja viemään. Hyvä on. Ois vielä se kaahe iso kypärä. Minä perun sen kaapin. Niin, minäkin. Joo. No. Minä sillä mitään. No et tiekään. Minä luulen, että tällä ajetaan tuota valtapäin. Mutsi. Saarahan sanoi, joskuhan sanoi, että nyt elevettäisi kypärä. No niin, ala mennä. En minä tiedä. Ai se ei pääse ohi. No aja ees takaisin, niin nä. Ei pääse ohi. Takka pakki. Kato. Hyvä. No niin. Ja nyt se eteenpäin. Herra isä, miten hyvä peli on. Tämä on minunkin toivelistalla sitten, niin minä ensi kesänä ajan tuolla. Nyt tänä kesänä en aja, kun mulla on tuo punainen Ferrari vaihoin siihen.